Tervetuloa meidän Jumala-palvelukseemme. Kiva nähdä teitä. Tänään ollaan Degerforsin kirkossa. Tänään on toinen pääsiäisajan sunnuntai ja pyhän teema on pääsiäisen todistajat. Päivän virret ovat 470 Helmiäkirjan laulu numero 97 ja 154. Degerforsin seurakunnan musiikko on tänään Malena Karlsson. Minä olen Jonathan Edlund. Tekstit löytyvät Ruotsin virsikirjasta sivuilta 1489 ja 90. Jumalan palveluksessa rukoillaan kaikkien puolesta, jotka tarvitsevat tukea ja Jumalan huolenpitoa. Jos sinä tarvitset seurakunnan esirukousta, kirjoita minulle. Nimeä ja tai henkilötietoa ei näy elokuvassa. Nyt kirkkokellot kutsuvat meitä rukoilemaan ja laulamaan. Thank you.
pojan ja pyhän hengen nimeen. Nyt on Jumalan aika. Täällä huoneessaan hän ympäröi meidät lämmöllä ja valolla. Nyt on Jumalan aika. Hänen sanansa johtaa meitä oikeaan ja vahvistaa uskoamme. Nyt on Jumalan aika. Me saamme rukoilla ja ottaa vastaan kaiken, mitä hän meille antaa. Rukoilemme. Elämän Jumala, sinä lahjoitat meille pääsiäisen ilon. Auta meitä säilyttämään ristin ja ylösnousemuksen ilosanomaa sydämissämme, jotta päivittäin kuolisimme pois synistä ja nousisimme kuoleista, eläksemme sinussa ikuisesti. Tätä pyydämme poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta, joka elää ja hallitsee sinun ja Pyhän Hengen kanssa iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Avatkaa sydämenne Jumalalle ja kuulkaa päivän pyhä evankeliumi. Näin kirjoittaa pyhä Johannes. Jeesus ilmestyi taas opetuslapsilleen nyt Tiberiaan ja järvellä. Se tapahtui näin. Siellä olivat yhdessä Simon Pietari, Tuomas eli Didymus, Natanael Galilean Kaanasta, Sebedeuksen pojat ja kaksi muuta Jeesuksen opetuslasta. Simon Pietari sanoi, minä lähten kalaan. Me tulemme mukaan, sanoivat toiset. He nousivat veneeseen ja lähtivät järvelle, mutta eivät saaneet sinä yönä mitään. Aamun koittaessa Jeesus seisoi rannalla, mutta opetuslapset eivät tunteneet häntä. Jeesus huusi heille, kuulkaa, miehet, onko teille mitään syöttävää? Ei ole, he vastasivat. Jeesus sanoi, heittäkää verkko veneen oikealle puolelle, niin saatte. He heittivät verkon ja kalaa tuli niin paljon, etteivät he jaksaneet vetää verkkoa ylös. Silloin se opetuslapsi, joka oli Jeesukselle rakkain, sanoi Pietarille, se on Herra. Kun Simon Pietari kuuli, että se oli Herra, hän kietäisi ylleen viittansa, jonka oli riisunut, ja hyppäsi veteen. Muut opetuslapset tulivat veneellä ja vetivät kalojen täyttämää verkkoa peressään. Sillä rantaan ei ollut paljonkaan matkaa, vain parisataa kyynärää. Rannalla noustessaan opetuslapset näkivät, että siellä oli hiiloksella paistumassa kalaa sekä leipää. Jeesus sanoi heille, tuoka tänne niitä kaloja, joita äsken saitte. Simon Pietari meni veneeseen ja veti verkon maihin. Se oli täynnä isoja kaloja, mutta vaikka kaloja ei oli paljon, kaikkiaan 153, verkko ei revennyt. Jeesus sanoi, tulkaa syömään. Kukaan opetuslapsista ei rohjennut kysyä, kuka sinä olet, sillä
He tiesivät, että se oli Herra. Jeesus tuli, otti leivän ja antoi heille. Samoin hän antoi kalaa. Tämä oli jo kolmas kerta, kun Jeesus kuoleista noustuaan ilmestyi opetuslapsilleen. Tämä on pyhä evankeliumi, ylistys sinulle, Kristus. Kristus on ylösnoussut. Hän on totisesti ylösnoussut. Katseen kautta kulumme Jeesukseen, Kristukseen. Jeesuksen kuolema kautta ristille haudattaan vanha elämämme ja Jeesuksen ylösnousemisen kautta saamme ikuisen elämän. Mutta mitä tapahtuu kohtatessamme Jumalaa ja nähtessämme hänen kasvonsa? Opetuslapset Simon Pietari, Tuomas, Natanael, Jaakob ja neljä muuta, muun muualla Sebeduksen pojat, olivat Tiberian järvelle kalastuksessa, kun Jeesus ilmestyi heille. Useat heistä olivat kalastajia, mutta eivät saaneet mitään. Rannalla heidän kohtaamisensa jälkeen Jeesuksen kanssa he olivat taas kalastuksessa. Jeesuksen neuvo antoi heille paljon kaloja. Silloin he tunsivat Jeesusta. Tässä kertomuksessa kolmen kerran kohtaminen Jeesuksen ylösnousemisen jälkeen opetuslapset eivät oikein vielä ole ymmärtäneet, että Jeesus elää. Ylösnousemiseen on todella sekä uskomaton että aito samanaikaisesti. Sydämessämme haluamme uskoa sen olevan tosi, mutta kuten opetuslapset, tarvitsemme kohtamisia elävään Jumalan kanssa. Jo nyt jaamme ikuista elämää Jeesuksessa, mutta kuten opetuslapset, meidän täytyy luottaa Jeesukseen ja hänen neuvoonsa. Olen mennyt kasten kautta, jossa haudattiin vanha elämäni ja annettiin minulle uuden elämän. Olen seurannut Jeesusta ristiin asti ja olen kuullut Jeesuksen ylösnousemisesta. Toivon omaan pelastukseeni kuolemasta ja toivon, että Jeesus istuu siellä rannalla odottaen minua. Tiedän, että Jeesus antaa neuvon minulle, niin kuin hän on johtanut minut tähän asti. Tämä tunnustus, kuten meidän uskotunnustuksemme kertoo, että me olemme pääsiäisen ja Jeesuksen todistajia. Tahtomme elää uskossamme, että Jeesus on vapahtajamme. Me kristityt emme vain julistamme sinun kuolemasi, Herra, vaan tunnustamme myös sinun ylösnousemustasi siihen asti, kun tulet kuniassa. Niin sanotaan myöhemmin messussa. Se merkitsee, että uskomme yhdessä, että Jeesus sekä kuoli, että nousi ikuiseen elämään. Meidän tähtämme. Hän on meidän ystävämme. Aamen. Yksin olin kuulijan.
Nyt päivän esirukous rukoillaan. Rukoilkaamme. Jumala, taivaan ja maan luoja, me kiitämme sinua kaikesta maan päällä elävästä. Opeta meitä suojelemaan luomakuntaasi ja rakentamaan maailmaa vastuutta kantaen. Jumala, sinä rakastat kaikkia ihmisiä. Kiitämme sinua rauhasta ja vapaudesta. Anna meille voimaa puolustaa kaikkia heikkoja ja auta meitä tekemään yhteiskunnastamme avoin ja oikeudenmukainen. Jumala, sinä asut sydämissämme. Kiitämme sinua ilosta ja elämän rohkeudesta. Auta meitä seuraamaan kutsumustamme ja anna meille voimaa elää uskossa. Jumala, sinä annat kirkollesi elämää. Kiitämme sinua edellämme kulkeneista. Auta meitä tunnistamaan tahtosi ja anna meille rohkeutta elää sen mukaan. Kuule meitä Jeesuksen nimessä. Aamen. Rukoilemme yhdessä sen rukouksen, jonka Jeesus Kristus itse on meille opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Älkää saattaa meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Thank you.
siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkassakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhaa. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.